Todi. Tähän mennessä mennyt ihan superhyvin. Niin kuin näkyy, niin teamkavereet on, mutta ei ne auttanut yhtään missioneissa. Rahaa ollaan tullut kerätty, tehnyt tehtäviä ja... Yksi radiation ja... Tää kolmas intellitehtävä. Vittuun pahoin kolmas tason pottei. Kärpimäs täällä alueella. Edellisessä pelissä puskin vaan tonne ja tipahdin, niin... Tätä vähän rauhallisemmin tällä kertaa. Actual to Ultra 1, you should have a visual on the tower. Climb up and start the transfer. Hakee mua puolella. Anyway. Tehdään tää tehtävä loppuun. Ihan superhyvää snaippaamista. Pitäis katkaista nää kaikki. Tämmöstä on niin hieno näyttää. Omaa taitotasoa. Tästä nää saattaa matalaksi. Mutta kun torni vaan. Tää on niin perseestä tää kiipeellinen. Aina jumia on tuo. Ja mä oon oppinut. Ei kannata mennä ylös. Toi ympäristö kannattaa aina tyhjentää. Sä et vaan pääse, sä et pysty. Mitä vittua sit juostaan karkuun niin perkeleesti. Yhdet yrittää täällä tehdä tehtäviä, niin... Potti eikä mikään pelaaja. Tällä kertaa ei tullut pelaajat häirittämään. Olisi ollut kylmä lopettaa siihen. Ja toinen! Mutta nyt se saa, nyt sai alees. Mut mitä mua ammutti selästä? Mistä se tuli? Aha. Jos mä tipahdan, niin tulee ainakin revive-pistooli. Ja sinne menee pleitit. Mulla oli kolme pleittiä, mutta... Sanotaan näin, että meidän tiimi vähän hävisi sen luotien vaihdon, niin... uhrauksia joutuisi tekemään, että pääsi tähän uuteen tiimiin. Tässä kohtaa rupes vauvoja jo itkemään sen verran. Piti lähtee vaippaa vaihtamaan. Sitten vaan vähän pikakilaukselle eteenpäin. Tää ei oo suoraan kesken peliselitystä vaan jälkikäteen lisätty nauhoitus. Niin. Tässä kohtaa mä tulin takaisin. Sitten piti lähteä toi exfilille ja... Se ei ollutkaan meidän tiimikaveri, kun ton on kutsunut. Siellähän näyttää oleva. Ultra 1, your squad is spread out. Advise you stay together. Ai vitsi. Tässä Raptorin tähtäimen siitä, että on punapisteen pystyy... Se näyttää just sen luodin tipahtamisen etäisyydellä. En tiedä, miten mä nyt tällä etäisyyden katoin, mutta... En tiedä, onko toi 144 metriä tonne. Tässä kalliittaa uudestaan. Tästä on ainakaan headshottia tullut. Vitusten ohittaa. Eikä vieläkään. Ton kaveri ei... Nyt pystyä. Ei vittu, se oli varmaan joku häkkäri. Mä saatana siellä on. Jos se saati viime hetken. Joo, kyllä tästä täytyy sit vaan exfillata. Ei jää 60 tonnia taas tekemättä. Se oli viides exfillitä, kun tässä on yrittänyt saada tätä tehtyä ja... Aivan jäätävä. Ultra 1, the enemy is on high alert. Proceed with caution. Tääkin poksi oli yllätys, mitä se otettiin. Ultra 1, Dino 4 is inbound for extraction. We're racing radiation, it's gonna be close. Käytännössä tästä... Tää tarvitsis näyttää edes tää ensimmäinen 5 minuuttia.
paitsi se, että mun tiimikaverit jätti mut ja... This is Dino 4, we're approaching the LZ now. Keep it secure for us. Otit on mennut plateit. Niin ja sit se mun ampuminen, se paskasti mä ampun. Ne olis voinut kyllä vaan kertoa jälkikäteen, et ihan vittu paskasti mennyt peliä. Sit. Ultra 1, Dino 4, we're standing by. Sitä mä en sit tän näyttänyt, kun mä etsin tulee ympäri mappia käyttää vihdellä tehtävä. This is Dino 4, all ultra secure. Dino 4 to actual, all no. Objectives and personnel secure. Kerrankin saa yksilöitä rauhassa. Portable radar deployed. Tää on käy tämmöstä portablea. Nyt kun mä nopeasti laskin, niin mä olin, et hetkane. Tästähän saa 60 tonnia, kun voi ottaa yhtä pelinopetta. Ei tänne olla tultu turvallisesti pelaamaan. Ei vittu nää marketti missään. Ah, siitä se oli. Totta kai väärässä suunnassa. Aluksi mä ajattelin, että mä juoksen tästä näin sinne, mut... Onhan tossa autokin vieressä, niin se on parempi. Ja näistä kaikista autovaihtoehdoista, niin tämä. Corolla aina Corolla, ei tässä nyt lähdetä millään jenkkipelillä vetelemään. Ja juna. Vittu, totta kai. Aina tiellä, kun se... Vähän olisi kiire ja tarvitsisi saada tehtävä tehtyä. Aina jännittää, kun ne ostoille, että onko siellä jätetty mitään proximity-mienaa. Ja... Nyt kun tarkemmin katselin, niin laskinko mä väärin? Ei sit tullutkaan 60 tonnia. Onneksi tässä on vielä näitä laatikkoja, niin... Aha. Mun auto se lähti. Jos näistä laatikoista sais rahaa. Joo ei. Nää on tyhjennetty niin hyviä, että... Ei penni jeniä. Toi on sen verran kaukana, että tossa voi vielä ollakin. Tietenkin jos ajan vihollista yli, niin sieltä voi tonni pari, luulisit 5 tonnia voi ehtiä saamaankin. Ja tää pukaa. Vittu ei tätä saa edes avattua vai? Missä se on? Noni. Ja joku oli käynyt ottamassa sen jo. Älä viitti. Ei muuta kuin ajetaan sit niitä. Kokeillaan, että täältä löytyis rahaa. Ei mitään tippuna. Tääkin aivan yhtä romu. Ja koko auto paskaksi. Vittu tähän kun tipahtaa, niin... Se on siinä. Sitä mä mietin, että... Oliko mun reppu aika tyhjän näköinen, et... Mun mielestä mulla oli reppu yhdessä kohtaa täynnä. Mihin ne kaikki tavarat hävis? Oliko mä siinä helikopterissa niin kauan, että ne tavarat ehti jo lähteä pois? En tiedä. No, chatti on liitetty, että voi huuttaa vähän friendly täällä ja... Tulla ystävällisesti. Ai vittu, ja siellä on joku. Totta kai, siellä on joku. Kouhea sniperi vielä. Siit niin... Kumminkin pelaan tätä aikaisemmin ystävällisesti, niin mä aina haluan laittaa, että no, ei mitään. Yhdistetään voimat ja exfilotaan kaikki, ei tässä tarvittaa turhaan kuolla.
Siellä satana potti. Vielä voidaan kysyä, jos ne haluis tulla. Ei siinä. Tiis patti tiis. Ja siinä näkyy. Tää oli joku ihan nyyppä. Ja rahat himaa. Siinä oli 60 tonnia ja takasit tai näin täppiin. No. Sattus käymään munkkia. Viimeinen pelaaja lahjoitti mulle riittävästi. Ei olisi kyllä ottanut marketista paljon tavaraa ostaa. Plettit oli niin vähissä, että... Nää Final X-filikopterit on aina niin perseestä. Nyt voi jo vähän huokaista helpotuksesta. 60 tonnin soolona. Vaikka siinä olikin tiimikavereita, mutta niistä ei ollut mitään hyötyä. Ajo vaan ympäri karttaa vittu tappamus vihollisia. Sen tietenkin teki, että vähensi vähän muit pelaajia. Tässä vielä. Mission progression. Last minute. Eva. Fuck yeah! Siinä yksi operaattori tappaa. Rauhallisesti pelattu. Kriittiseen paikkaan. Kiitos ja näkemiin.